Hej med. Hej hej. Joo. Ei tunnu yhtään käsissä. Kävelläks me sinne maalauksille? Missä on näitä hiiri? No, esimerkiksi tuossa. Ja sen takana joku. Missä on hiiri? Nyt on kevään ekat mustikat tässä. Pysähdyttiin Isken kanssa ensimmäistä kertaa Astuvansalmen kalliomaalauksilla. Ja kummallakaan ei yhtään nälkä, koska mummi pisti meille lounas aamupala yhdistelmä ja molemmat on ihan täynnä tällaiset näköalat täältä. Kalliomaalaukset on tuolla alapuolella, mä lähdin kiipeämään ylös. Iskä virittelee tuolla jo riippukeinua. Se ajattelee ilmeisesti, että ollaan vähän pidempää. Mä voisin mennä kanssa poimimaan sit meille vähän mustikoita. Siellä niitä jonkun verran oli kuitenkin. Ajattelit jäädä pidemmän aikaa tänne vai? Joo. Onnistuuko? Onks hyvät liinat? Eiköhän. Poimii. Sinne se kyllä lähti. Ei vielä ainakaan kaatanut. Täytyy katsoa, kun se nukahtaa, niin voi käydä kaatamassa.
Tullaan vähän sadekuuron jälkeen kamoja kuivattelemassa. Tuli vettä oikein kunnolla. Yritettiin GoProkin laittaa, mutta se ei sitten ilmeisesti kuvannutkaan. Hups. No tässä me nyt vähän syödään. Minä kokkasin ja semmoista se on. Vähän iskällä nötköttiin ja mulla on purkkilohta, mikä maistuu kyllä ihan samalle kuin tonnikala. Vähän lisäsuolaa. Ei tullut kalaa tuolta vielä. Siellä kyllä hyppi joku kala. Ei tahtonut kyllä syödä meitä. Tai meidän anteja. Pakkaa. Niin kahvitauko, niin kajakin tyhjennys ja täyttä. Ne on kuivumassa kaikki. Niin haskan tuli kyllä vähän reippaammin vettä. No niin, majapaikka löydetty. Täällä on tämmönen tosi hieno vanha nuotiopaikka. Joku on käyttänyt sitä joskus hyvin monta vuotta sitten. Meidän pullataikina vähän räjähti. Se tulee tuolta kivasti yli.
ei se onneksi tarttunut mihinkään pahemmin kiinni. Kanootit saatiin pienen vänkäämisen jälkeen tonne rantaan ja täällä on hienot maisemat. Pakollinen sometustauko piti pitää ensin tietenkin. Ja laitettiin pyykkinarukin, kun oli vähän vielä tavarat märkinä. Ja täälläkin on mustikoita. Siellä ne lepää. Ja aurinko paistaa. Siellä se tyhjentelee. Mä tyhjensin jo kanootin. Kanootti työunille. Niin. Tutimaan. Sitten täällä on tämmöiset hyvät näköalat, kun menee vähän tänne päin. Nyt avataan meidän pullataikina. Se on vähän levähtänyt. Laitetaan sitä vähän pienempään tilaan, että ettei joku linnut tai jotkut syö sitä. Käy närppiin meidän, vie meidän pullataikinaa, kun me lähdetään käymään kätköllä. Noi. Kansi tiukasti kiinni päälle. Hyvä. Iskä sammuttelee puhelinta, että kestää akku hyvin sitten. Kohta lähdetään kätkölle. Laitettiin jo noin ruuatkin tonne roikkuu oksaa, ettei vaan karhut syö. Enemmänpä taisin kyllä hiiriä pelätä, mutta on paha siellä. Norpa käy pureskelle. Niin, ei olla vielä nähty yhtään saimaannorppaa. Ei varmaan nähdä mun äänen käytöllä. Oma aika hiljaa ollut kyllä. Eiks niin, iskä? En mä hölöttänyt kauhean paljon. Et oo. Niin. Äiti ei usko. Sitten lähdetään tohon suuntaan. Kätköä kohti. Nyt ruvetaan olemaan lähellä kätköä. Kui? Sieltä löytyi mun unelmapaikkoja. Siellä oli hitosti mustikkaa. Monta näyttää? Bling bling. Paljon näyttää? 8 metriä. 8 metriä kätkölle. Ei spoilata. Siinä se ne on. Tuli vähän tehty luomulokkausta mustikalla, koska eräs unohti kynän. Siltä kysyttiin, ottaako se kynän. Ottaa. Joo. Kyllä ottaa kynän. Mun pulla ei hyttynen siinä kamerakädessä. Ja se on nyt siinä. Tikkupullia. Ehkä puolen tunnin päästä. Huomenta. Nyt ollaan tekemässä ensimmäiseltä majapaikalta lähtöä. Multa löytyi punkki jalasta. Se oli täällä tuolla. Ihmettelin vaan, että sukan alle mennyt ja ihmettelin vaan, että mikä siellä on ikävästi kirveltään, niin se oli ilmeisesti kaivautumassa. Ei ollut imennyt vielä yhtään mitään. Mä oon pakannut jo hienosti ton valmiiksi. Erästä odotellessa.
Nyt me rantauduttiin tänne. Käytiin tuolla ylhäällä kätköllä. Tää on tämmönen linnatussaari. Täällä on tosi ihanat hiekkarannat. Mäkin haluun tämmöset. Mallaslinnatus, joo. Tuo toinen puoli on vielä siistimpi. Siinä on joku tehnyt nuotiota. Ihan täydellinen hiekkabiitsi. Tämmönen. Hyvät näköalat. Me nyt tultiin tänne hakemaan kätkö. Meidän rantautumispaikka on aika heikohkonlainen. Kätkö oli itsessään tosi hieno, mutta tuli pieni haaste, kun unohdettiin ottaa tää videokamera mukaan. Katoppa, siinä on perhonen. Se ei oikein tykkää zoomata siihen kauhean nätisti, mutta siellä se on. Sitten meidän ruokailupaikka on tämmönen kivi, mihin me mahutaan just istumaan. Jes, rantaterassi kyllä. Hyvät on näköalat silti. Ylhäällä oli hienommat.
Me käytiin uimassa. Vähän paskahajua pois. Ja sitten mä katsoin täällä teltassa, miltä minä näytän. Tilanne on tämä. Mulla on tämmöiset söpöt lasirajat. Älä omista silmälaseja. Ne näkyy, vaikka mä käytänkin laseja. Huominen mennään iskännäyllä. Loppusuihku. Ihan lämmin vettä oli. Kyllä aika lämmintä on. Täällä on tämmöset järjestelmät. On vähän turhan kuuma toi mun makuupussi. Aina on hyttynen täällä. Onhan täällä näitä. On meillä muutama hyttynen täällä, mutta paljon vähemmän. Ei juuri yhtään. Huomenta. Mun naamani oli ehkä vähän ehkä tasaisempi, mutta tänään taitaa tulla silti päivä ilman laseja. Ihan suosiolla. Siinä on jo pakkaamista. Siellä on nätti ilma ja kello on vasta 7:30 ja hyvin tarkenee sortseilla. No niin, nyt olisi kolmas päivä startattu ja ollaan Palosen saaressa. Virkistysalueyhdistyksen paikka ja ihan kiva paikka. Mukavuuksena löytyy nuotiopaikka ja puusee. Aamuaurinko paistelee nätisti. Näissä vähän vilkaisee tuota nuotiopaikkaa. Siinä on retken huippuvaruste, riippumatto. Täältä alkaa tulla nuotiopaikka vastaan. Pientä tuulta tekee näköjään. Kuorma-auto Vantaalle keksitty jatkokäyttö. Eli Palosen saari oli paikka.
Meillä on tämän päivän ensimmäinen taukopaikka. Ei ole ihan vielä lounasaika, niin vedetään sitten kahvit. Tuolla me oltiin ensimmäinen yö. Siellä on jossain mökki. Missäköhän siellä on mökki, niin tuolla oli kätkö. Ja tuolla Tonsaaren takana me oltiin yötä. Pieni lenkki vedettiin sitten vaan välissä. No niin, se oli sitten viimeisen yön paikka ja nyt on saavuttu Kaposaareen. Vähän tuulee, mutta maisemat on jylhät. Ollaan tää korkealla kalliolla, on teltta pystytetty ja vähän lepattaa tuulessa, mutta eikä se tuuli tyynny. Aikas komeeton maisema. Käänniemen selkä avautuu siinä. Sieltä löytyy muun muassa Saimaan syvin kohta. Vielä olisi semmoinen 10 kilometrin rykäsy, niin ollaan takas mökillä. Siellä olisi grillikatos. Puuvajaa löytyy. Ja sitten oli ihan mielenkiintoinen historiakin tällä saarella. Että siitä mä laitan kuvan vielä siitä asumuksesta, mikä täällä on ollut. Tai tarinan, otin kuvan siitä tarinastani. Mutta ei mitään, näihin kuviin. Siellä olisi västäräkin pesä. Emo hautomassa. Tai syöttämässä poikasiin. Oli ihan pieniä poikasiin. Katsotaan, löytyykö meidän tiskari täältä. Löytyy. Me lähdetään kiertelemään nyt saarta isken kanssa. Sinne päin lähdetään. Kaposaari. Löydettiin linnunpesä. Viisi munaa. Missäs se on? Iltapalaksi. Miks mä en nyt pongaa sitä? Tuolla. Semmonen. Viisi munaa.
Tässä on varmaan ollut navetta joskus. Ei enää kuin rauniot jäljellä. Vieressä näkyy tuo talo tuolla. Käydään kohta siellä. No niin, täällä rupesi olemaan Samuelin mökki. Tää talo, mikä tää nyt onkaan. Aika hurjaa kuntoa on päässyt. Synkänäköinen paikka. Ne on pirtti. Vähän yläkerta romahtanut. Ja sieltä menee varmaan saunaan. Katto vaates vähän remontti. Siinä on pääovi. Haravalla pönkätty. Tää oli tää saunaosasto. Siinä on kengät jäänyt. Ja kengät ja viinapullo. Onko se viinapullo edes? Mikä lie? Joku pullo. Ton näköistä tavaraa. Etiketti mennyt vähän huonoksi. Vähän. Viinimarjoja muuten. Ei kyttiä. No. Ihan sama tausta puolelta. Että tämmönen. Lisää löytyi rakennuksia täältä. Olisikohan tää ollut sitten kuitenkin sauna? Ainakin on savuset laudat, että olisiko ollut savusauna joskus. Matala ovi, ettei tää ainakaan sen ovetta ollut. Joo, savusauna, se on kiuaskin. Kiukasta näkyviä jäänteitä. Keskellä kasvaa sieni. Tatti saunassa. Näkyykö tuo toisen puolen, tuo kiukka on täyttä. Mä varoin, ettei ole nauloja. Ei, se on sisältä heitetty klapituuni. Siinä on varmaan ranta kasvanut vähän umpeen, että uimaranta on ollut siinä. Käydään vilkas. Siinä on varmaan ollut rantaa, että päässyt uimaan savusaunan lämmöstä. Se oli kuuma. Ja sinne päin eteenpäin. Ja sieltä ylös.
Siinä on ilmeisesti ollut väylämerkki aiemmin. Saari kierretty. Kohta ollaan tuossa perillä. Takaisin tultu. Tää on vähän palanut. Kohta lähtee kuoriutuu. Siellä on purettu. Siellä on muija. Iskän.